Mulla oli kyllä ihan liikaa luottoa itteeni tähän haasteeseen. Ei helvetti. Mä testasin mikä ero on 99 vastaan 0 kokonaisuuspelaajilla NHL 25. Simuloin kokonaisen NHL-kauden niin, että Floridalla oli kaikki pelaajat 99 ja Torontolla 0. Voittaako Florida kaikki pelit? Tekeekö Toronto edes maalia koko kaudella? Kävin kanssa itse haastaa 0 overall-joukkueella 99 ja se oli niin ikävää, kun voitte varmaan kuvitella. Mä teen uuden kausitilan ja kattokaa nyt, Toronto Maple Leafs 0 kokonaisuus, Florida Panthers 100 kokonaisuus. Ei hörrä jestas. Todella mielenkiintoista nähdä, miten maksimikokonaisuusjengi ja minimikokonaisuusjengi pärjää NHL-kauden. Ja totta kai mä menen itekin pelaa sit tätä Torontolla Floridaa vastaan. Pitää vähän haastaa itteensä. Mä otin molemmat joukkueet ihmiskontrolliin, eli Toronto ja Florida. Voidaan seuraa, miten kumpikin joukkue pärjää. Aloitetaan tästä Toronton rosterista. Eli kaikki Toronton pelaajat on 36 overall, joka on minimi overall NRissä. Ja kaikki arvot joka pelaajalla on 36. Syy miksi mä laitoin just Toronto 36, Toronto on mun lempijengi. Ois varmaan pitänyt itse asiassa laittaa Toronto 99, mutta mä ajattelin, että jos mä haastan Torontolla Floridan, saa hyvän revanssiin noista viime vuoden playoffeista. Ja se tuntui vähän siinä sarjassa välillä, että Florida oli 99 overall ja Toronto oli 36, mutta joo, rehellisesti mä luulen, että tää jengi voittaa 0 peliä. Miten ne edes vois voittaa yhtään enempää, mutta tää joukkue, mä laitoin Floridaan päinvastoin. Kaikki on 99. Joka pelaajalla kaikki arvot 99. Ja sit päinvastoin tällä joukkueella kuin Torontolla, mä oon todella shokissa, jos tää jengi ei voita kaikkia 82 peliä. Mun mielestä se on selkeämpi, että Toronto hävii kaikki, koska tässä simulaatiossa voi tapahtua ihmeellisiä asioita. Tässä vielä pakistoja. Totta kai mä unohdin Torontosta itse asiassa katsoa noin maalivahitkin, mutta siellä on veskarit 36, luottakaa muuhun. Täällä pitää laittaa Bobby ykköseksi Floridalla. Ja eikö lähdetä simuloimaan kautta? Aloitetaan vaikka Floridasta. Meillä on ensimmäinen Toronton matchupi. Itse asiassa tulee tässä aika nopeasti, vähän yli kuukauden päästä. Eli mä menen pelaa tämän matsin Torontolla. Ja lähdetään katsoa, miten mä pystyn haastamaan supertähtitietokonetta 36 overall jengiällä vastaan 99. Se tulee ihan sairasta. Tosta noin Toronto, lähdetään simuloimaan sinne asti. Eka peli Bostoniin vastaan. 3-2 häviö. Miten voi voittaa vain 3-2 oikeesti? Mut joo, tällä hetkellä kausi menee ihan niin kuin mä ajattelinkin. Mut pari yhden maalin voittoa vaan, mut 10-0 startti. Kyllä mä luulen, että se 82 voittoa todennäköisesti tapahtuu, mutta tulee olemaan mielenkiintoista. 15-0. Kohta onkin Toronto vastassa. 22-0 startti Floridalla. Aivan uskomatonta. Mitäs siellä Torontolla menee? 0 ja 20. Mitä ihmettä? 22-0 turpaa 21-0. Ei jumalauta. Miksi mä laitoin Toronton oikeesti 36 overall? Mikä tässä oli logiikka? Eiks mulla olisi nimenomaan Toronto pitänyt laittaa 99? No mutta en mä tiedä, että nautitte tästä enemmän kuitenkin. Toronto aina trollaa jengi. Onks tää niinku yhtään tasasta peliä? 11-0 tiukin häviö. Meillä on tehty yhtään maalia. Mutta ei mitään, lähdetään hakemaan Torontolla Floridaan vastaan kauden ensimmäistä voittoa. Ei oikeesti voi olla totta, ihan uskomatonta. Mä laitan 4 minuutin erät, eli sama kuin online-peleissä ja tosiaan supertähtivaikeustus. Mä menin kattoo vielä kentällisiin, nyt kaikki on 0 overall. Eli ilmeisesti kausitilassa nämä vähän muuttuu kuitenkin, riippuen miten ne pelaa. Mut mitä nämä 0 overall? Ilmeisesti voit putoa tonne asti. Knies on 7 overall ja Robertson on 10. Onks Robertson on saanut vähän boostia statseihin? Vieras kaukalossa, Toronto vastaan Florida. Ai että, lähdetään haastaa. Matthews, Camp ja Marner. Marnerilla on kyllä... Tää on tämmönen hyvä jäähyväisjakso kans Marnerille. Viimeinen peli, mitä mä tuun pelaamaan. Marnerikaan Torontos ja heti meinaa soida. Se on ainakin laitettu oikeaan overalliin nyt. Mitä täällä tapahtuu? Aika nopeita nää Floridan pelaajat täällä. Se on muuten sillä lailla, että pojat me hävitään tää peli. Joo, tää saattaa olla vaikea haaste, mitä mä oon tehnyt. Mä muuten laitoin Floridan kakkoskenttää Puljujärvi Lunden luostarina. Mä tiedän, että täällä on paljon Pulju-faneja mun YouTube-kommenteista, niin mulla oli pakko tässä Suomi-kenttään laittaa Puljujärvi tohon noin. Mut nyt mulla on pakko keskittyä. Siis tuuks mä saamaan edes kiekkoa tän pelin aikana? Nää pelaajat ei siis kirjaimellisesti liiku tänne kentällä. 0 overall. Kiekko kiinni nyt Stolars. Ei jumalauta. No ei ihme, että 20-0 hävitty joka matsi. Siihen niin laidan kautta. Nää saa sijoittaja haltuu keskusta. Mut hei, kiekko liikkuu nopeammin kuin miehet. Ei pysy Lorentsi pystyssä. Viivan kautta. Siis tolpassa. Kato, melkein tein kauden ensimmäisen maalin Toronto. Kiire!
Onneksi noi botit ei osaa luistella ihan täysin. Blokkaa Tademse! Hieno blokki. Stolarsikin on maassa. Ei. Bring something in the table! Ei, tässä ei oo mitään tehtävissä. Mikä tää videoidea oli? Mä ajattelin, että kyllä botteja vastaan, vaikka onkin superstara, niin vähän pystyy taistella. Mä kuitenkin liigajengeillä, kun mä pelasin kiekkoa tuossa noin kuukausi sitten, niin pystyin voittaa NHL-joukkueet supertähdellä. Mutta tää 0 overall Toronto saattaa olla liikaa kyllä tähän paikkaan. Noin, nyt asennettu. Nylander. Nice. Hyökkäysalueella. Mulla on pakko vaan syöttää. Aika hyvin tulee. Nice 7 overall. Ja tästä tulee toinen ongelma. Kun me päästään laukaisupaikalle, kuka tässä jengissä tekee oikeasti maalin? Osuuko kukaan maaliin päin? Vai pitääkö meidän kuljettaa se kiekko niinku takatolvalta sisään? Mikkola, McCabe. Oikeesti nyt! Puljujärvi! Kiinni se mies! Onneksi Pulju ihan sama. Puljulla oli realistinen läpiajo, vaikka sillä on laitettukin kaikki arvot tappi. Onks tässä mahdollista tehdä edes maali? Kyllä tää niinku... Ei, kun tohon noin Marsandille ja... Ihan jäätävä huono läpäreitä onneksi tuolta tietokoneelta. Hätä on. Kaikilla on 0 kuntokin, niin millä menee kunnot pelaajille niinku ihan saman tien. Ekblad. Nyt takis kiinni. En mä kerke tekee mitään. Mut kattokaa. 0 overall Stolars. Siis isäntä tuolla luu. Kattokaa nyt tää. Mä oon aina sanonut, että kokonaisuudella ei maalivahdeilla niin paljon väliä. Totta kai sillä on merkitystä, mutta kunhan sulla on koko maalissa NR-pelissä, niin sä saat noita kiekkoja kiinni. Aloituksiakin aivan mahdoton voittaa. Puljujärvi. Tänään Pulju ratkaista oikeesti. Ei, Pulju katko. Lundell. Ei, siis... Oikeesti, jos te haluatte kokeilla tätä kotona, niin kokeilkaa. Tää on kyllä niin kuin... Mä tiesin, että tää tulee olemaan vaikea, mutta tää on vielä 3 kertaa vaikeampi kuin mä ikinä luulin. Mä rehellisesti oli sen verran luottoa kuitenkin itteeni ja silleen, että mä saisin niinku peli tonne hyökkäyspäähän, mutta ei oo kyllä tähän asti saanut ollenkaan. Nylander. Hieno katko Nyliltä. Kato, Nylander! Etukulmaa. 3 metriä ohi. Ai. Ekman Lars. Jones. Kato, Ekman Lars on millä puolustuksella, mutta Tane vei liiku sinne pakkipakille. Reinhardti. Ja Stolars on kyllä joukkueen selkäranka tällä hetkellä. Kattokaa nyt sitä. Tää kas hyvin näyttää teille, kuinka vähän oikeesti. Noniin, ja Barkov. Tekee jotain supermiestuuletuksia. Oot sä Barkov nyt tyytyväinen ittees oikeesti? Kyllä me nyt maali tehdään, se nyt on ihan pakollinen. Ekas eräs me ollaan saatu 1 veto. Se pitää oikeesti kuljettaa sen sisään. Mulla oli kyllä ihan liikaa luottoa itteeni tähän haasteeseen. Ei helvetti. Ei, nyt tois Stolarsikin rupee uimaan koiraa tuolla. Ei oo mitään tehtävissä, siis Lundell Pulju tulee tuolta noin 6-0 ekaa erää. No 18 maalin tahdissa. Paljonkohan tästä tulee turpaa? Pulju. Kiinni siellä Pulju. Laittaa takikselle ja Stolars. Mut siis mä oon aina sanonut NHL-peleissä, että veskareiden kokonaisuudella on todella minimaalinen merkitys. Ja nythän te sen näette. Näillä pelaajillahan ei pysty tehdä yhtään mitään, sehän nyt on ihan varma. Mut lähdetään toiseen erään. Ja mä en tiedä, miten mun pitäisi tässä niinku pelata. Miten tässä on mitä tässä on niinku mahdollista oikeesti sit niinku tehdä? Ei voi olla. Tää on aivan kauheeta. Mulla oli tossa pari viikkoa sitten kuvattiin Oonankaan video, mikä ei tuu ikinä menee ulos, missä mä pelasin sokkona ja Oona selosti mulle onlineissa. Mä luulin, että se oli hyvä idea, se oli ihan hirveä. Tuli hirveä riita, se video ei tuu menee ulos. Niin silloin oli aika samanlainen meininki onlineissa. Silloinkin mä luulin, että sokkona, kyllä se onnistuu, kun toinen osaa selostaa, mutta kun toinen ei osannut selostaa, niin siitä ei tullut mitään. Mut pitää olla eka tuolla kiekolla, Karlo. Mut kun sit on Barkov viholla. Boksia. Noniin, nyt kiekko liikkeelle. Nyt päästiin hyvin. Ja just saa haltuun. Lätty Matthewsille. Nyt laidasta. Nyt näyttää hyvä. Missä aputoimet on? Maalin taakse. Camp luistele! Hieno. Kato. Matthews. Vitsi kun tulee runtuu. Matthews. Nyt. Lähteekö vihreä? Marner. Melkein. Karlo, Raili. Kato, nyt ollaan saatu pelin päästä kiinni Marnerille, Kämpille. Kattokaa mitä kuvioa. Mä taisin löytää NHL vaikeamman haasteen. Mä en oo ikinä saanut NRistä näin paljon turpaa kuin tällä hetkellä tulossa. Hyökkää. Noniin, Nylander. Nosta. Jalka. Nyt kokeillaan sitä takapatia. On hyvä ja Pulju laittaa omiin.
Ei ihan uponnut. Okei. Kiekkoa maalille ja saatiin. Keskusta kiinni. Siis tää on ollut loistava tää toinen erä. Onks Florida tehnyt vain yhden maalin tähän erään? Tässä pitää hakea ehkä revanssikin loppukaudesta, jos mä nyt hiffasin tän. Ei ehkä kuitenkaan. Marchand Benloni. Heti kun rupee vähän ole tyytyväinen itteensä. Iso koppi. Kattokaa sitä tuolla. Naatiskelee sillä räpylällä. Catcher ready. Ei nyt tarvita takaa tukea. Joo, just näin. Lähdetään rakentaa. No niin, ja suoraan Johnson lampa. Ei. Mut siis tässä... Okei, nyt kävi Botel tuuri, mutta tästä kanssa näkee, että kuinka tyhmiä nämä tietokoneet on. Toskin Jones olisi ihan täysiä päässyt ton Carlon ohi totta kai, mutta ne ei osaa luistella niinku suoraan. Mä todella toivoisin, että EA korjaisi ton niinku tuleviin NHLiin. Että tietokoneet osais fiksummin käyttää nopeut hyväkseen ja niinku tyhjää tilaa. Kun ne ei aina veivaa tolleen paikalleen. Kyllä ne niinku osaa tälleen pelaa keskenään ja syötellä ja näin, mutta... Niinku, ne ei osaa käyttää tilaa hyödykseen jostain syystä. Jos nyt olisi botit 0 overalle ja mä olisin noin 99, niin kuinka kohan maalia tässä pystyisi tekemään? Pitäisikö vaihtaa kolmanteen erään? Kyllä mä nyt yritän tehdä maalina oikeasti näin 0 overalle. Mä luulen, että tää tulee Toronto ainoa chance tehdä maali tällä kaudella nimittäin. Tavares. Nylander heittää lättyy naisille, mutta ei se mee. 8 sekkaina erää jälleen. Mulla on vaan on mennyt 2 maalia omiin tähän erään. Tää on ollut kyllä niinku erittäin positiivinen erä, mutta täytyy kyllä kiittää Stolarsia tuolla maalissa, mutta nyt se ei taas nouse. 9-0. Sitten saatana odottaminen loppuu taas! Tää perkele odottaminen loppuu! Viimeinen erä. Pete, Verheigni, Luostarinen ja... Nyt lupes Stolarski imuttaa ja kyllä se Florida saa sen 10 täyteen. Joo. Tää on kyllä hauska verrata sit tätä, kun mä oon ite pelaamassa siihen, kun Florida tulee simulaatiossa pelaa tätä 0 overall Torontoa vastaan. Miten siinä tulee käymään? Onko 50-0 vai paljonko se peli päättyy sitten? Raili. Luistele Raili! Ei jumala! Hieno puolustus sinne Pacioretille. Sinne Lauktonille just saa kiekko haltuun. Ei voi tehdä mitään. Siellä on 2 äijää päällä koko aika. Pitää vaan heittää sinne luukulle. En mä voi oikein syväänkään heittää, kun en mä saa sit kiekkoista poiskaan. 13. Kyllä me tehdään äijät maali. Come on, uskotteko? Nyt pitää dumppaa vaan pois. Ja ylivoima! Nyt! Come on! Nyt on paikka. Oli yksi rumimpia temppuja, mitä olen jääkiekossa nähnyt. Nyt kun näitä aloituksia ei voita. Onko kassari? Ei vitsi mä en kerkeä. No niin. Okei, ei mennyt. Ei mitään hätää. Näytti vähän huonolta se hetken. 45 sekkaa jäljellä YV. Eipä tää YV vaikuttanut yhtään mihinkään. Mutta hyökkäysalueella. Käännytään tosta. Missä? Sinne viiva. Ja Matthewsin kautta. Nyt! Tavares ja menetti. Vähän kun ei! Boksi! Tuomari! Ihan selkeä boksi. Ei voi voittaa. Mä teen counterin tähän. Joo, tein oikein counterin, mutta et sä voi voittaa. Vaikka sä teet oikein counterin ja aloitusta. Yritin pelastaa veskarilla. Sanattomaksi vetää kyllä. Mäkei. Nyt laidasta. Nyt lauk! 2-1. Mut takaa tulee, kun kiire on! Mä tiedän kyllä, että mun pitäisi heittää tyhjään tilaan syöttöä koko aika, mutta ei täällä oo mitään tyhjiä tiloja. 11-0 Pulju Luostari. Näin. On tää mukava. Tää on varmaan niinku aika... Jos tää pitäisi verrata IRL, niin tää on varmaan aika realistinen siihen, että sä laittaisit jonkun U10-joukkoja vitsi NHL-joukkoita vastaan. Jos kukaan ei liiku mihinkään, kaikki loppuu kunto heti. Kukaan ei saa syöttöjä haltuun. Nyt toinen puoli. Ekman Larsson keskellä, mutta siinäkin on äijää. Pitää hakea monen syötön kautta. Ja aina, joka kerta kun mä syötän johonkin, niin siinä on 10 äijää vieressä. Reinhardt, Maria. No niin, mulla on 30 sekuntia aikaa tehdä maali. Tatsuk vaan perseilee tuolla maalin takana. Pitäis nyt saada joku nyt! Riisto! Ei mitään jakoa. Siinä Nick Nice. Ja väli. En saa kiekkoa. Mitä vittu? Joo, 13. Ei kyllä. Kyllä mä luovutan sen maalin suhteen. Mä luulen, että se ei ole mahdollista.
Jollain ihme siniviiva heitossa voi jostain Florida omasta luistimesta mennä, mutta ei täällä voi luoda mitään tilaa täällä kentällä. Paljon tää peli. 14-0. 67-3 laukaukset Floridalle. Ehkä tässä parhaimmillaan paremmalla puolustuksella olisi selvinnyt jollakin 8-9 maalilla omiin, mutta kyllä mä voin sanoa, että tää oli vaikea haaste, mitä mä oon ikinä tehnyt. Mutta simuloidaan loppu NHL-kausi ja katsotaan, tekeekö Toronto yhtään maalia ensinnäkään, tuskin tekee. Ja voittaako Florida kaikki matsit tämän kauden? Olipa masentava matsi, mutta mennään Floridan näkökulmasta taas simuloimaan kautta ja mennään tuohon seuraavaan Toronto-peliin. Mä haluan seuraavaksi katsoa, että miten sit simulaatiossa 9-9 vastaan toi 0 overall Toronto pärjää. Täällä on Toronto. Aika pitkä matka tänne, mutta katsotaan, pysyykö Floridan voittamaton vire. Pari maalin peli on ollut, mutta mun on kyllä vaikea nähdä, että tää jengi häviäisi. Koko aika tulee voittoi 7. 5-3 Edmontonille, toi oli aika tasainen. Rankkareilla Tampalle. Tampa meinas ottaa kyllä ison päänähäkän nyt tohon paikkaan. 48 voittoa 40. Seuraava peli on jo... Tämähän on totaalinen farssi. Ja San Jose Sharksille 3-2 jatkoaika häviö Floridalta. Ja siinä kauden ensimmäinen. San Joseelle kaikista joukkueista. Oho. Katsotaan Toronto. Onko 0 maaliin, 0 maaliin, 0 maaliin, 0. Ai että. No joo, San Jose kävi hakea 3-2 voito. Aikamoista. En olisi kyllä uskonut, että toi on mahdollista, mutta koko jengi täynnä 99 overalla ja ei pysty menee NHL kautta voittamattomana. Ehkä jos mä teen tämän monta kertaa, niin ne pystyis. Kuinka todennäköistä se nyt on, että nämä hävii näitä matseja. Täältä löytyy. Florida vastaan Toronto, noin 20 peliä jäljellä kautta. Mennään katsoa simulaation kautta, että mitä täällä tapahtuu. Seth Jones johtaa Floridaa pisteissä. 97,65 peli. Aika kivat tilastot pakeille, mutta käydään kattoo. Ensimmäinen erä 11-0. Oi, tää on kyllä niinku itteni kidutusta. Toinen erä. 24-0 kahden erän jälkeen. Maaleja tulee ovista ja ikkunoista. Viimeinen erä. 32-0. En tiedä mitä odotin, mutta tää oli kyllä melkoinen. Täällä olisi vielä yksi Toronto-matsi, mutta en oo todellakaan menossa pelaa tota enää. Eiköhän te äsken näitte, täällä on itse asiassa vielä 3 Torontoa jäljellä, mutta te näitte aika hyvin nyt tossa, kun mä kävin pelaamassa ja simulaation kautta. Että millaista se on noin 0 overalleilla. Taas muuten rankkari voitto Islandersista. Kyllä täällä on niinku muutama peli mennyt jatkoajalle rankkareille. Toronto vastasi 20-0 tällä kertaa, vaan vois sanoa. Ja sit tosta noin 23-0. Torontosta. Näin. Florida Panthers 81 voittoa, 1. Oliko rankkari vai jatkoaika häviö? Ihan käsittämätön kausi. Mutta mä oon vähän pettynyt, että 82-0 ei tullut. Ja totta kai Toronto ei voittanut peliäkään, se nyt on ihan selkeä. Toronto ei tehnyt maaliakaan koko kaudella. Ei edes Detroittia vastaan. Ei edes vahingossa, kukaan jengi ei edes säällistä antanut yhtä. Ja käydään katsoa tähän vielä. Mä simuloin noin playoffit tosta, totta kai Florida nyt tosta Stanley Cupin voittaa, mutta mä näytän teille nämä pisteet nopeasti. Käytännössä joka pelaaja joukkueesta, tai puolet joukkueesta tehnyt yli 100 pistettä. Ja nämä maalivahdit on todella jänniä, siis 92 ja 90,7%. Siis todella niinku normaaleja prosentteja kuitenkin, vaikka on molemmat veskat täys 99. Sitten Torontossa Morgan Riley -648. Oi. Ja maalissa Vollia Stolars. Noin 70% kiekkoa kiinni. No, mutta hei, aika hyvä kuitenkin 0 overalliksi. Playoffit seuraavana. Eiköhän Florida me voittamattomana playoffit. Simuloidaan vaan koko playoffit tästä saman tien. Ja katsotaan mitä käy. Ekalta rundilta Florida 4-0 jatkoon. Totta kai Boston seuraavana. 1 voitto. Häviö 2-0. Kato, Boston nollas Floridan, 99 Floridan. Ihan sairasta. Mutta Floridalla on nyt paikka laittaa poikki, eiköhän se mene näin. Tää oli kyllä vakuuttava Bostonit, 2-0 voitto. Kuka olisi uskonut? Tampa semifinaaleissa. Tää on kans ollut hyvä testi niin kuin tälle EA:n simulaatio järjestelmälle, että kuinka hyvin tää toimii. Ja kyllä tässä niin kuin näkyy varsinkin ison varianssin, jos on kaikki 99, kaikki 0 overalle. Että tää peli kyllä toimii niin kuin pitääkin. 1 häviö nyt siellä täällä. Itse asiassa 2 häviöä Tampalle pudotuspelisarjaan on ihan älytöntä. Florida on hävinnyt jo 3 peliä playoffeissa. Eli ehkä mä sanoisin, että
ero noilla normi NHL-jengeillä ja 99 voisi jopa olla isompi. Edmonton vastas finaaleissa lähdetään simuloimaan. Mutta 0 overallit ainakin toimi niin kuin pitääkin ja näin. Stanley Cup-mestari Florida Panthers. Siinä ei ollut mitään erikoista. Tämmönen haaste tällä kertaa. Kiitos kun katsotte videon. Kertokaa kommenteissa, yllättikö tässä videossa teitä mikään ja minkälaisen NR-haasteen kautta kokeen te haluaisitte nähdä seuraavaksi.